varmaan, miksi toin teidät tänne, vanhalle hautausmaalle. Toin teidät, koska haluan kertoa seuraavasta elokuvastani ja yhdestä sen hahmoista, rouva Syväristä, jolla oli yleensä työpäivän jälkeen tapana tehdä kävelyreissu rannalle, ja hän sivuutti usein tämän hautausmaan. Täällä Kotkakalliolla nainen itse kohtasi traagisen kohtalonsa. Mitä pitemmälle komissaario Korven ja Palsion tutkimus eteni, sitä enemmän juttu alkoi haista murhalle.